Mistä mä aloittaisin? En voi hyvin, en jaksa, olen loppu. Mulla alkoi jo joskus alkuvuodesta semmonen epämääräinen lämpöily, että mulla tosi usein nousee lämpö silleen, että se saattaa käydä 37 tai sitten se pyörii siellä niinku 36,8, 36,9. Että mulla on jo niinku semmonen kipeä olo, mutta ei varsinaisesti ole kuumetta. Pahimmillaan sitä oli niinku viikoittain, tai niinku monta päivää viikosta, viikoittain, joka toinen viikko, mutta niinku vähintään kerran kuussa. Ja no sille nyt ei tällä hetkellä ole mitään sen suurempaa syytä tai ei ole tutkittu. Mutta niinku me epäilen stressiä. Ja sitä, että ei vaan niinku jaksa. Mä oon suorittanut jo vähän liikaakin tai liian kauan. Ja mä oon niinku ihan loppu. En osaa sanoa mitään muuta. Mä oon ollut melkein koko elokuun kipeä. Ja mä olin heinäkuun lopussakin kipeä. Sillä että mä olin viikon muistaakseni kuumeessa ja saikulla. Sitten mä olin välillä töissä taas jonkun viikon vai 2 viikkoa, kun mulla alkoi kesäloma. Ja mun 14 päivän kesälomasta mä olin ehkä 4 päivää terve. Et mulla oli semmonen 10 päivän antibioottikuurikin siinä, kun iski angiino. Ja sitten oli sitä lämpöilyä ja koskee vaan joka paikkaa ja tälleen näin. Niin siinä vaiheessa mä niinku oikeesti havahduin, että mä oon aivan finaalissa niinku henkisesti ja fyysisesti. Että niinku mun kroppa vaan pistää nyt jo. Siis, että mun kroppa pistää vastaan tätä niinku jatkuvaa stressiä ja huolehtimista ja tommosta. Että mä en voi nyt esim. Käydä salillakaan, koska ei mun kroppa vaan kestä. Tai niinku, mä kyllä voisin käydä siellä ja mä jaksan käydä salilla. Jaksan tehdä siellä uusia enkkoja ja kaikkea, mut sit mulla nousisi taas kuume. Ja mä en palaudu, mä en nuku, mä en palaudu. Niin en mä nyt oikein voi käydä siellä salilla. Vaikka mä en haluaisi käydä siellä. Mut nyt on pakko pitää siitä paussia oman terveyden takia. Ja tossa just lomalla mä menin äitille ja iskelle käymään, kun mä ajattelin, että siellä mä yleensä niinku nukun paremmin ja saan levähtyä. Ja mä nukuinkin niinku ihan hyvin, mut silti niinku oli vaan koko ajan semmonen stressi siitä, että loman jälkeen alkaa työt ja koulu samaan aikaan. Ja että mulla ei ole mihinkään enää aikaa ja kaikki vaan niinku ahisti. Ja sit mä mittasin lämpöä ja se oli 37. Silleen niinku aamupäivällä, kun yleensä se nousee sit vasta iltaa kohti. No on välillä päivälläkin, mut Meniko oli silleen, että mä oon nukkunut nyt hyvin ja mä oon täällä äitillä ja kaikki on hyvin, ei oo mitään hätää. Ja sit mulla oli kuitenkin 37. Mulla niinku ei pitäisi olla mitään stressattavaa esim. Töistä. Tai niinku, mä oon kassalla töissä, mä menen töihin, mä palvelen asiakkaat, mä lähden himaan. Mulla ei pitäisi niinku tulla mitään stressiä siitä, mutta silti jotenkin stressaa ihan sikana ja niinku, kun siellä käy niin paljon ihmisiä ja sit musta tuntuu, että niinku on vaan liikaa ihmisiä, liikaa asiakkaita, liian kova kiire, liian kova työtahti, ei ole tarpeeksi taukoja tai työpäivä on sen pituinen, että mulla ei ole ruokataukoa esim. Niin ei vaan jaksa. Niin sit mä niinku valmiiksi jo stressasin
kesälomalla töistä ja kaikesta. Vaikka mä yritin, että kaikki on niinku hyviä, ei ole mitään hätää, mulla on nyt lomaa, mä oon täällä Imatralla ja mä oon nukkunut hyvin ja kaikkea. Ja sitten kun mulla oli se 37 lämpöä, niin mä vaan niinku purskahdin itkeä, että mä en jaksa enää. Ja otin YTHS yhteyttä ja sain niinku tunnin ajan sairaanhoitajalle samalle viikolle. Ja sit mä varasin myös työterveyslääkärille ajan, että kun se kuitenkin tuntee ton meidän työpaikan ja yhteisön ja kaikkea, että mikä hänen mielipide on mun jaksamisesta. Ja sitten kun pitäisi tutkia tätä mun lämpöilyä ja pitäisi tutkia varmaan uniapneaa ja kaikkea, kun sitä niin kuin alustavasti ollaan tutkittu siellä, mutta ei ole jatkettu eteenpäin, koska en ollut saanut aikaa tälle mukavalle lääkärille, koska sille lääkärille en aio enää ikinä mennä, joka aiheutti mulle vaan pahaa mieltä viime syksynä, jonka takia mä en ole hakenut aikaisemmin apua. Kovasti nyt, kun ei ole enää niinku vaihtoehtoja, kun hakee apua. Varasin sen sairaanhoitaja-ajan ja lääkäriajan. Itkin sille oikein vuolaasti hetken. Mittasin lämmön, niin mun lämpö oli laskenut 0,5 astetta siitä itkemisestä. Sitten mä olin silleen, okei. Mun kroppa niinku se tykkäsi tästä stressipurkauksesta. Mut mulla oli se sairaanhoitaja-aika ja se oli ihan tosi mukava. Vaikka mä en nyt itse asiassa muista melkein mitään siitä käynnistä. Mut mä muistan, että se oli mukava. Ja käytiin niinku vaan just läpi sitä, että miten nyt ollaan päädytty tähän ja kerroin niinku kaikki noin muu käyntihistoriat siellä työterveydessä. Ja kun mulla on siis aiemmin ollut niinku esim. Nepsy-tutkimukset silleen aluillaan siellä, mutta sitten se ei kuulu enemmän työterveyssopimukseen. Ja ne psykologin ja psykiatrin käynnit loppu kesken. Ja sitten ne kaikki tutkimukset vaan jäi niinku kesken. Niin sitten se hoitaja oli vaan, että että täällä YTHS:llä voidaan jatkaa niitä. Että no worries. Ja no sitten me tein, se oli joku terapianavigaattori tai joku tämmönen. Tein sen kautta niinku kaikkia oirekyselyitä ja testejä ja tällaisia. Niin sit sitä niinku käytettiin siinä sairaanhoitajan vastaanotolla myöskin niinku pohjana. Niin sieltä sit nousi aika vahvasti toi sosiaalisten tilanteiden jännittäminen, mikä tuli esiin jo silloin 1,5 vuotta sitten siellä psykiatrialla. Mut minkä kaavi on ehkä oppinut silleen elämään. Välillä on vaikeaa, mutta mä selviydyn tilanteista hyvin, mut ne väsyttää. Ahdistuneisuuskyselyssä oli korkeat pisteet. Uupumusta on, uniongelmia on. Sitten siinä oli joku vielä. Työuupumus, kohtalainen tai jotain. Joo. Se hoitaja varasi mulle ajan psykiatriselle sairaanhoitajalle, jonka kanssa mulla oli aika eilen. Se oli vaan silleen, että ei yhtään ihme, että olen uupunut, kun mä kerroin sen, millainen mun tää viikko on. Yksi vapaapäivä sillä, että mulla ei ole koulua eikä töitä. Viikonloppuun mulla on kyllä vapaata, mutta mulla on menoja. Mutta että mulla ei ole hetkeäkään aikaa tavallaan hengähtää, palautua, olla, vaan mulla ei ole nyt edes aikaa harrastaa yhtään mitään. Mulla oli tänään töiden ja koulun välissä 2,5 tuntia, kun ottaa huomioon siirtymisajat ja kaikki. Huomenna mulla on ehkä 3 tuntia vapaa-aikaa koulun ja töiden välissä. Sitten mulla on se vapaa-päivä, milloin mä käyn hierojalla, työterveyslääkärillä ja sitten mun pitäisi käydä tanssitunnilla ja illalla tehdä koulutehtäviä. Semmonen vapaa-päivä.
Ja sit mä oon taas töissä. Ja sit mulla on viikonloppumenoa. Ja sitten mä menen taas seuraavan viikolla töihin, kouluun ja töihin. Niin joo. Se oli silleen, että en niinku ihmettele, että oot uupunut, että niinku jostain nyt täytyisi karsia. Ennen kuin tää tilanne pahenee, niin tiedät kuinka paljon tää voi tästä pahentua varmaan, jos me vajoin johonkin koomaan tämän kaiken takia. Tänään me jätin työpaikalla opintovapaa-hakemuksen loppuvuodeksi. Mutta siinäkin on niinku 45 päivän varoaika. Eli mulla on nyt vielä 45 päivää töitä ennen kuin me voi jäädä sinne opintovapaalle. Mulla on kyllä lomaa. Siis käytettäviä lomapäiviä. Ehkä mun pitää sopia niistä siihen lokakuun alkuun, että me saisit niinku mahdollisimman nopeasti siirtyä pois töistä. Koska ei niinku pysty. Meillä on 3 kurssia koulussa tällä hetkellä vaan, mutta ne kaikki on isoja kursseja. Ja just laskettiin, kun yhdessä kurssissa on niinku tämmönen tuntikirjaus juttu, mitä pitää tehdä itse. Niin pitäisi joka viikko luentojen lisäksi käyttää 12,5 tuntia siihen kurssiin. Niin mistä me revin joka viikko 12,5 tuntia yhteen kurssiin, kun periaatteessa pitäisi 3 kurssiin käyttää 12,5 tuntia viikossa. En mistään. Niin tää on ihan hirveetä. Mut joo, mulla on sit niinku ehkä 2,5 kuukautta opintovapaata loppuvuodesta. Se nyt tulee olemaan taloudellinen kolahdus. Mieluummin sit varmaan se, kun se, että me on täysin kyvytön kohta yhtään mihinkään. Tässä on aika iso syy sille, miksei ole myöskään tullut videoita. Olen kyllä kuvannut välillä kaikennäköistä, mutta se on vaan erittäin työlästä ruveta editoimaan videoa tai saada niinku mitään aikaiseksi. Se kaikki on vaan mun jatkuvalla pitäis listalla, mikä ei yhtään helpota mun oloa. Myöskään, että mulla on tuolla takaraivossa se, että pitäisi tehdä tätä ja tota ja tota ja pitäisi striimata ja pitäisi tehdä videoita ja pitäisi tehdä sitä, tätä, tota. Niin kuin kaikkea tämmöistä ylimääräistä kaiken tänne pakollisen keskellä. Niin. Mut nyt mä ajattelin, että mä kuvaan tän, editoin tän nyt ASAP ja julkaisen tän nyt ASAP, että ootte kärryillä, missä mennään. Mä en tiedä, tää on varmaan tosi sekava selitys. Tällaista kuuluu minulle tällä hetkellä. Kun mulla on aikaa ja energiaa, mä siivoon tän kämpän, jotta mä voin kuvata muuttovlogin viimeisen osan, missä tämä on valmis. Tai no, ei tää nyt kauhean valmis ole, kun toikin on tossa. Ja no, niin valmis kuin tää nyt on. Koska ette ole nähnyt. Mut en oikeastaan tiedä jatkosta. Mun pitäis nyt niinku vaan karsia kaikkea mahdollista ylimääräistä pois. Keskittyy opintoihin ja mun terveyteen ja jaksamiseen. En tiedä, miten mitkäkin jutut jatkuu. Vai jatkuuko ne? Mut tässä oli nyt tämmönen jonkinnäköinen recap. Että hyvää kesää ollut. Koko ajan kipeänä ja loppu. Olen loppu. Ja nyt tää videokin on loppu.